På svenska också. No niin, me aletaan esittää asiaa ja sitten saatte vastata niin kuin protokolla sanoo. Eli Veronika Pimenov päätyyhteessään sen tässä, että minkä takia me vastustetaan tätä DCA-sopimusta. Tervetuloa. Ja. Arvoisat kansanedustajat ja heidän edustajansa, ärade riksdagsledamöter. Tänään on Puolustusvoimien lippujuhlan päivä. Pari tunnin kuluttua täällä eduskunnassa alkaa lähetekeskustelu hallituksen esityksestä eduskunnalle puolustusyhteistyöstä Suomen tasavallan hallituksen ja Amerikan Yhdysvaltojen hallituksen välillä tehdyn sopimuksen hyväksymiseksi. Toteutuessaan sopimus toisi vieraan vallan lipun alla omassa komennuksessaan liittyviä aseistettuja joukkoja Suomeen, eli tulisi toinenkin lippu. Niiden tekemisiin ja asevarastoihin Suomi ei voisi puuttua. Tämä lisäisi merkittävästi kahden ydinasevallan välistä jännitettä Suomen itärajalla, Itämerellä ja arktisella alueella ja vaarantaisi rauhan. Om ett par timmar inleds här i riksdagen remissdebatten om regeringens förslag om godkännande av det avtal som undertecknats av Finlands och USAs regering. Det kunde avsevärt öka spänningen mellan två kärnvapensmakter vid Finlands Östersjön och de arktiska områden och äventyra freden. Sopimustekstiin on kirjattu Suomelle lukemattomia velvoitteita ja rasitteita. Yhdysvaltain joukoille siihen on kirjattu lukemattomia oikeuksia ja vapauksia, mutta ei mitään varsinaista velvoitetta puolustaa Suomea. Ei edes läsnäolovelvoitetta missään kohtaa. Toteutuessaan Suomi menettäisi tuomiovaltaansa, siis jos tämä sopimus toteutuisi, Suomi menettäisi tuomiovaltaansa ja tiettyjen alueidensa hallinto-oikeutta. Sopimus siis vaarantaisi myös Suomen itsemääräämisoikeuden. Toki Suomi on aiemmin luovuttanut suvereniteettia kansainvälisille järjestöille, kuten YK:lle ja EUlle, joiden toimintaan ja päätöksentekoon Suomi kuitenkin voi vaikuttaa. Kahdenvälinen puolustusyhteistyö Yhdysvaltain kanssa olisi kuitenkin ennen kokematon itsemääräämisoikeuden luovuttaminen yksittäiselle toiselle valtiolle, jonka päätöksiin Suomi ei voisi vaikuttaa. Suomen kyky itse päättää sodasta ja rauhasta vaarantuisi, jos Yhdysvallat saisi Suomen alueita käyttöönsä. Yhdysvallat ja sen vastapuolena aseellisessa konfliktissa oleva valtio ratkaisisivat omilla tosiasiallisilla toimillaan, olisiko myös Suomi sodan osapuoli. Sekä eduskunta että tasavallan presidentti saattaisivat joutua tapahtuneen tosiasian eteen. Tällöin Suomi olisi ilman omaa päätöstään valtioiden välisen aseellisen konfliktin osapuoli annettuaan maaperänsä Yhdysvaltain asevoimien käyttöön, ja Suomessa olevat sotilaalliset kohteet, jotka olisivat ensisijaisesti Yhdysvaltain joukot ja aseet, olisivat sodan oikeussääntöjen kannalta hyväksyttäviä aseellisen voimankäytön maaleja. Tämä olisi ennennäkemätön tilanne Suomelle, johon virallisissa selonteoissa ei ole todettu kohdistuvan sotilaallista uhkaa. Me olemme riippumattomista henkilöistä koostuva lähetystö, joka luovuttaa kansanedustajille usean tuhannen henkilön allekirjoittaman adressin vedoten kansanedustajiin, etteivät he hyväksyisi tätä sopimusta, joka tuomalla vieraan vallan sotilastukikohtia Suomeen lisäisi tavanomaisen ja ydinsodan uhkaa ja kaventaisi Suomen itsemääräämisoikeutta. Piendelegationen av oberoende personer som överlämnar en petition undertecknad av flera tusen personer och vädjar till parlamentsledamöterna att inte acceptera detta avtal som genom att föra utländska militärbaser till Finland ökar hotet för konventionella och nukleära krig och inskränker Finlands rätt till självbestämmande. Ärade riksdagsledamöter, i grundlagen stadgas att statsmakten i Finland tillhör folket som företräds av riksdagen. Att utöva statsmakt tillhör riksdagen, inte en främmande makt. Vi vädjar och kräver att riksdagen inte lämnar över den makt som den har anförtrotts till en annan, att den inte överlämnar denna makt till en annan stat.
Puolustusvoimain lippujuhlan päivinä on havahduttava siihen, että sopimuksen toteutuessa Suomen alue ei olisi enää kokonaisuudessaan Suomen hallinnassa, vaan täällä liikkuisi vieraita aseistettuja joukkoja omassa komennuksessaan oman lippunsa alla. Hyvät kansanedustajat, perustuslaissa säädetään, että valtiovalta Suomessa kuuluu kansalle, jota edustaa valtiopäiville kokoontunut eduskunta. Kansa siis uskoo teille vastuuta ja valtaa. Valtiovallan käyttäminen kuuluu teille, eikä vieraalle valtiolle, varsinkaan sodan ja rauhan asioissa. Vetoamme ja vaadimme, että ette luovuta teille uskottua valtaa toiselle valtiolle. Kansa on antanut eduskunnalle vallan, niin kuin perustuslaissa todetaan. Eduskunnan ei tule antaa sitä osittainkaan toiselle valtiolle. Kiitos. Nyt Mika Böök haluaa sanoa muutaman sanan. Kiitos. Arvoisat eduskuntaryhmien edustajat, te olette merkittäviä. Te olette merkittäviä, koska teillä on mahdollisuus tehdä yksi Suomen koko historian tärkeimmistä päätöksistä, jota voidaan verrata esimerkiksi Suomen itsenäisyysjulistukseen tai joitakin päätöksiä, jotka koskevat sotaa ja rauhaa. Me toivomme, että te ette nyt luovuttaisi itsenäisyyttä pois vieraalle vallalle. Me olemme myös merkittäviä. Me edustamme merkittävää oppositiota, oikeastaan poliittista ryhmittymää, joka ei ole saanut ilmaisua eduskunnassa. Päinvastoin eduskunta on ulospäin vaiennut kuin muuri, kun taas me olemme yrittäneet saada sanomamme esiin monilla eri tavoin, kuitenkin onnistumatta kovin hyvin, lähinnä lehdistön takia, mutta myös koska teihin on ollut hyvin vaikeaa. Teitä on ollut hyvin vaikea kuulla tai kuunnella, koska ette ole kertoneet oikeastaan teidän perusteitanne. Me toivomme nyt ainakin, että te ette julista tätä päätöstä kiireelliseksi, vaan annatte sen levätä yli seuraavien eduskuntavaalien niin, että tästä voisi käydä niin perustava keskustelu kun tarvitaan, koska se koskee Suomen perustuslakia. Ajattelin mainita joitakin henkilöitä, jotka kuuluu ensimmäisiin allekirjoittajiin, adressimme ensimmäisiin allekirjoittajiin, mutta jätän sen teille. Te voitte varmaan sen lukea näistä kansioista. Jag har redan pratat lite med Eva Biodé, så jag ska inte prata på svenska. Tack för mig. Me voidaan nyt lyhyesti vielä esitellä itsemme, tiedätte ketä me ollaan? Mä oon Kikka Rytkönen, kuva- ja esitystaiteilija. Ja mä oon jäsen ja toimija Aseista kieltäytyjä liitossa Naiset rauhan puolesta. Olen ollut vuonna 1969 jo mielenosoituksessa Vietnamin sotaa vastaan. Joku unohtui, tämä rauhanryhmä 2022. Mä oon Olli Tammilehto, tietokirjailija ja vapaa tutkija ja viime aikoina lähinnä rauhanaktivisti. Mä oon Veronika Timenov, olen eläkkeellä. Marjatta Hämeenjoki, kuvataiteilija. Jonas. Tuomas Lager, SDP-valtuutettu Helsingistä. Eeva-Liisa Lehto, Rauhanryhmä 2022 ja Naiset mustissa yhteisö
Matti-Vesa Volanen, energiaosuusluokion tohtori. Minä kuvittelin, että minä olen vasemmistoasioilla tässä ja olen vasemmistoliitossa aktiivisena toimijana. Hannes Nykänen, mä oon filosofian dosentti nykyään eläkkeellä. Ja Liisa Kuusitalo on biologian tohtori ja rauhanpuolustajista täällä. No nyt kuullaan mieleen, mitä teillä on sanottavaa tästä DCA-sopimuksesta. Ihan sama. Voidaan tehdä missä järjestyksessä. No joo, jos mä aloitan tässä, kun meitä on 2 edustajaa paikalla ja muualta ei ehtinyt. Meillä oli ulko- ja turvallisuuspoliittinen seurantaryhmä, siis ulko- ja turvallisuuspoliittisen selonteon ryhmä. Ja nämä kaikki asiat liittyy toisiinsa, DCA, miten NATO-jäsenyyttä nyt ajetaan sisään, niin tämä sitten myöhemmin tulee puolustusselonteko ja itse näen tämän kokonaisuutena ja olen muun muassa käynyt Mikael Böökin kanssa, tai Mikael Böök on käynyt mun kanssa miten vaan Kansanuutisissa tästä mielipiteen vaihtoa. Itse puhun tässä nyt suoraan, kun ei ole hirveästi aikaa. Vasemmistoliittoa lukuun ottamatta, korjatkaa jos olen väärässä, niin kaikki puolueet on kannattaneet tätä DCA-sopimusta julkisuudessa siis aiemmin. Jo ainakin ennen kuin sopimusteksti oli valmis, niin hallituspuolueet ja osa oppositiosta olivat sille antaneet tukensa. Ja nyt nähdäkseni itse ajattelin näin realistina, kun olen käynyt näitä keskusteluja sekä näissä erilaisissa konklaaveissa, myös ulkoasiainvaliokunnassa, niin että olennaista on nyt se, minkälaisen mietinnön eduskunta tekee. Valitettavasti nyt on niin, että en näe näkymään siitä, että itse DCA-sopimuksen hyväksyminen tai hylkääminen olisi tässä talossa mahdollista kaiken sen jälkeen, mitä on kuullut eri puolueilta. Ja sen takia olennaista on se, että mitä siinä mietinnössä sanotaan. Se mietintöhän voi rajata sen DCA:n soveltamisen hyvin kapeaksi, jolloin kyse voi olla hyvin pienistä asevarastoista meidän omissa varuskunnissa, joista me tiedetään, mitä siellä on, ja sitten myös sen, että miten yhdysvallalaiset sotilaat voi Suomessa liikkua, miten se oikeutta käytetään. Siellä on muutamia asioita, mitä eduskunnan tulkinta ja mietintö ei muuta toiseksi. Ja yksi on esimerkiksi tämä toimivallan käyttö rikostuomio, tai jos on tilanteessa, jossa suomalainen kokee yhdysvaltalaisen sotilaan tekemän rikoksen, niin miten hän sitten voi hakea oikeutta. Ja me ollaan oltu mukaista mieltä, että ei voi olla niin, että suomalainen joutuu hakemaan oikeutta Yhdysvalloista, tai ei ole varma saako oikeutta. Ja tämä on yksi sellainen kysymys, joka aika vaikea on edes rajata millään meidän eduskunnan päättämällä. Mutta tällä hetkellä kaikki valta on vielä eduskunnalla. Eduskunta voi tosiaan päättää, että eduskunta jatkossakin päättää, että minkälaisia alueita esimerkiksi. Nythän on vain lueteltu ne paikat, missä voisi saada Yhdysvalloille yksinomaiseen käyttöön jonkun tilan. Ja eduskunnalla on vielä täysvalta, ja meidän näkemys on se, että se pitää rajata niin tiukaksi, että jatkossakin, jos halutaan antaa sitten isompi tila tai jotain, niin se on aina eduskunnan päätös, ja se ei koskaan voi olla esimerkiksi kyseisen hallituksen ja puolustusvoimien päätös, vaan seuraavan 10 vuoden ajan sitten tehdä ohi kansan suoraan valitsemien edustajien. Ja mä uskon, tai sanon suoraan, että tämä on nyt se, mikä te Vasemmistoliitto tekee työtä, että me saadaan siitä mahdollisimman hyvää, ja tiedän, että tähän me ollaan löydetty kyllä, niin kuin Evan kanssa tehdään ulkoasiainvaliokunnassa yhteistyötä ja muualla, niin joiltain osin joihinkin yksityiskohtiin, vaikka tämä ydinaseet on minusta aina merkittävä asia, me voidaan aina olla varmoja, että meidän ydinenergialaista esimerkiksi pidetään kiinni. Meillä on eduskunnassa pahimmillaan oleva enemmistö, joka haluaa luopua ydinenergialaista, että silloin se ei enää itse asiassa liity tähän DCA-hankaan, että tuodaanko meidän alueen kautta, voidaanko siirrellä ydinaseita, voidaanko niillä uhata. Ja sitten liittyy myös nyt sitten tähän niin kuin laajempaan kuvaan. Koko ajan toistellaan, että Suomi on liittynyt NATOon ilman ennakkoehtoja. Joka ikinen NATO-maa on liittynyt NATOon ilman ennakkoehtoja, koska NATO-sopimus ei semmoisia tunne. Mutta meillä on paljon ennakkoehtoja esimerkiksi joukkotuhoaseisiin, kuten ydinaseisiin ja muihin. Ja näistä me halutaan pitää kiinni kaikissa tilanteissa. Nyt mainitsen lyhyenä sen, että tämä Naton tukikohtia, näitä niin sanottuja eteen työnnettyjä tukikohtia on kaikkialla tuossa Venäjän rajalla ja Valko-Venäjän rajalla NATO-maissa. Ja sillä lailla se liittyy tähän DCA-sopimukseen, että jos on sellainen järjestelmä, että meillä on jotain tavanomaisten aseiden
varastoja täällä ja sitä kautta voidaan välttää, että meille ei tule tämmöisiä eteen työnnettyjä tukikohtia lisäämään jännitteitä Venäjän kanssa, niin minusta sekin on parempi vaihtoehto. Joten nyt vastasin Mikael Björkin lehdessä esittämään kysymykseen, että mitä hyvää tässä on. Niin tässä voi olla hyvää se, että jos eduskunta tekee tästä hyvät ratkaisut, niin tämä voi vähentää kaikkea muuta vastakkainasettelua. Pahimmillaan tietysti ei ole mitään pois mistään muusta, vaan Toki on nyt kiitos, että sain tulla ja pahoittelut. Mä en ehtinyt edes kukua laittaa päälle. Tässä on ollut niin kiinni. Joo, varmaan jos puhutaan sellaista, jos Eeva puhuu sieltä puolella. Okei, kiitoksia. Ja ehkä sen lisäksi oli neuvottelu RKP:stä ja Euroopan Folkpartiet. Sen lisäksi voi sanoa, että mun mielestä niin hyviä asioita, vaikka keskustelua ehkä ei ulospäin kuulu. Se on tietenkin iso ongelma. Niin eduskunta on kuitenkin käynyt keskustelua tosi paljon, vaikka tuolla bunkkerissa ja niin edelleen aika kauan. Ja se on tietenkin meille haasteellista, koska se tarkoittaa, että sellainen on salassa pidettävä tieto, niin sitä ei voi keskustella. Ja se tekee myöskin niin kuin inhimillisesti haastavaa. Ja aina muistaa, mikä osa on se, joka on se vaikea. Niin se tekee aika vaikeaa. Sitten kuitenkin käsitellään lehdistössä aika paljon, ja ne on tietenkin asioita, jotka aina on niin kuin sit, mistä voi julkisesti puhua. Nythän se sopimus on jo niin kuin meidän käsittelyssä tänään esittelyssä ja sitten ennakkoon on vähän niin valiokunnissa. Ja mun näkemys on, että niin suurin ratkaisu tehtiin NATO-jäsenyyden kohdalla. Ja mä oon niin nämä samat kysymykset, jotka te esitätte, niin ne on noussut esille myös meidän valiokunnassa ja myös ulkoasiainvaliokunnassa keskustelussa. Me on kysytty niitä ja pohdittu niitä ja mietitty niitä. Ja mun mielestä niin Suomen neuvottelijat kuitenkin teki niin hyvin kuin voi, että he teki sen nootin ja siellä on tällaisia, että Yhdysvallat joutuu kunnioittamaan Suomen lainsäädäntöä ja niin edelleen. Sitten tämän rikostoimivallan jaon kanssa, niin sehän on aina näin. Myöskin kriisinhallintatehtävissä on tällaisia sääntöjä, että ei kukaan lähetä omia sotilaitaan jonnekin muualle ja suostu siihen, että jonkun muun maan tuomioistuimen. Tämä on vaan näin, muuten ei kukaan lähettäisi niitä ihmisiä. Ja se tietenkin on vähän eri asia, jos ajattelee Yhdysvaltoja ja Suomea, että voisi luottaa Suomeen, voisi luottaa ehkä Yhdysvaltojenkin tuomioistuimeen, mutta ne kuitenkin seuraa niin kuin samaa kuin aikaisemminkin. Aina kun lähettää jotain niin omia ihmisiä, niin tekee tällaisia sopimuksia. Tässä on kuitenkin Suomella, niin kuin, ja mikä sitä lakivaliokunnassakin sitä, hirveän tarkkaan käyty oikeusministeriössä, millä tavoin niin voidaan turvata se, että suomalainen uhri tai asianomainen ei jäisi ilman oikeutta. Ja ei ole niin luovutettu sitä tuomiovaltaa, vaan se on jätetty rinnakkaiseksi. Se tarkoittaa enemmänkin sitä, jos on tilanne, että se on Yhdysvalloilla se tuomiovalta ja he jättää syyttämättä esimerkiksi, mikä voisi olla tietenkin ihan mahdollinen, niin Suomi kuitenkin pitää sen rinnakkaisen. Mikä tarkoittaa sen, että Suomi voi sitten omalta osaltaan sitten turvata asianomaisen tai uhrin tai sen julkisen edun niin kuin oikeudenkäynnin. Nämä on tällaisia. Tässä on niin kuin tämä NATO-sofa, joka liittyy siihen, että on muita tällaisia niin kuin monikansallisia, vaan se aikaisempi sopimus, niin itse asiassa on hyvin samankaltaisia, paitsi että tässä tietenkin Yhdysvaltojen tämän oikeudenkäytön kohdalla. Ne on vähän eri, koska Yhdysvalloilla on nyt tällainen yleinen tuomiovalta-oletus, ja niissä NATO-sopassa ne on niin yksilökohtaisia. Mutta mun mielestä siellä on niin yritetty löytää. Siellä on myös tämä kuolemantuomio-juttu on otettu esille, ja Suomen lainsäädäntö tulee olemaan niin, ei ole vielä valmis, mutta on niin valmisteltu niin, että kukaan esimerkiksi poliisi ei joudu avustamaan sellaista niin kiinniottoa tai mitään sellaista, joka voisi johtaa siihen, että henkilö luovutetaan, joka on kuoleman rangaistuksen uhalla. Mielestäni tässä on pyritty tekemään niin sellaisia kirjauksia, jotka todellakin turvaa nämä ongelmalliset kohdat, jotka on toki ongelmallisia. Ja Yhdysvallat on tunnustanut, että Suomen lainsäädäntö ja Suomi ei hyväksy kuoleman tuomioita, eikä siihen syytteeseen asettamista. Mun mielestä siinä on niin tapa, että suomalainen virkamies ja kukaan ei joudu siihen tilanteeseen edes avustaa sitä. Ja sitten ei tietenkään luovutetakaan ihmistä. Sitten nämä sotilaalliset asiat on sitten erikseen. Ja mun mielestä tämä on tietenkin hirveän vaikea tilanne, että mikä se on se meidän etu ja mikä ei ole. Mutta että ihan ilmiselvää on, että vaikka Suomen puolustusvoimat on tosi vahvoja ja me ylläpidetään vahvoja puolustusvoimia,
puolustusvoimia. Ja mun mielestä koko idea, vaikka me ollaankin NATO-jäsenyydessä, niin ainakin minulle on vakuuttunut siitä, että me itse puolustetaan itsemme. Ehkä Pohjoismaiden tuella ennen kaikkea sitten. Mutta että tällainen Ukrainan tilanne on tietenkin se, että mikään maa ei pysty rakentamaan sellaista puolustusvoimaa, että pystyy kestämään vuositolkulla ilman apua. Ja tämä on niin epäinhimillinen. Eihän mun pääty, että tämä on niin rationaalista, että joku edes, että Putin tällä tavalla uhria omia ihmisiään, että käy tällaista sotaa. Mä luulen, ainakaan mun päässä sellainen rationaalisuus ei ollut, että kukaan käy sotaa näin kauan, näin hullun laiva ja niin uhraa. Mutta ehkä se on se uusi tässä niin jotenkin tällainen todellisuus, joka ainakin minulle on vakuuttunut siitä, että mä ajattelen, mä oon vakuuttunut siitä, että me tarvitaan sellainen niin kuin rakennelma, että kukaan ei hyökkää meitä vastaan, ettei siinä onnistuta. Ja silloin se edellyttää, että on jotain tällaisia materiaalivarastoja, jotta voi sitten täydentää, voi osoittaa sitä kestävyyttä pidentään. Poliitikkojen tehtävä on katsoa, että sellaisen tilanteeseen ei koskaan jouduta. Mä oon luonut mun isälle, kun musta tuli kansanedustaja, että mun tehtävä on estää sodat. Ja se on se mun päätehtävä, mutta tää on sitten se toinen todellisuus siellä takana. Mutta mun täytyy sanoa, että kaikki nämä kysymykset, jotka on tullut esille, niin varsinkin kun puhuu meidän puolustusvoimien kanssa, ehkä poliitikot on siinä vähän hankalampia, että me niin puhutaan niin poliittisesti ja pelotellaan ja näin, mutta kun puhuu puolustusvoimien korkeamman johdon kanssa, niin mun mielestä tulee tosi vakaa sellainen, tulee vakuuttuneeksi, että Suomen etu, että me puolustamme, me päätetään, miten tämä tehdään. Ja me käymme tosi tarkkaan myöskin tämän DCA-sopimuksen jälkeenkin Yhdysvaltojen kanssa keskustelua siitä, että millaista toimintaa täällä voi olla. Vaikka se juridisesti onkin näin, että heillä on se valta näillä alueilla. Kiitoksia. Yes, hei, nimeni on Ella-Maria Kalkamo, olen sosiaalidemokraattisen eduskuntaryhmän puheenjohtaja Tytti Tuppuraisen avustajana. Hän täällä nyt sitten edustamassa, hän ei valitettavasti päässyt paikalle. Kiitos kutsusta, että sai tulla tänne ja kuuntelemaan näitä välillä ehdottomasti terveisiä meidän puheenjohtajistolle ja he varmasti käsittelee jotakin sitten koko ryhmän kesken ryhmäkokouksessa, miten kun tämä asia tulee sitten vielä kunnolla käsittelyyn. Uskon, että tälläkin kyllä annetaan sen ihan vaatima aikansa ja harkitaan siis sitten, kun tätä aletaan käsittelemään eduskunnassa ja ryhmän kokouksissa ja valiokunnissa. Mutta kiitoksia teille. Joo, ja mä oon Merja Raponen, kristillisdemokraattien eduskuntaryhmän pääsihteeri ja myös haluan kiittää teitä kovasti siitä, että tuutte. Ja kristillisdemokraattien puolesta todeta ensinnäkin se, että se on hirvittävän tärkeää, että meillä on silleen tämmöistä moniäänistä, monitahoista keskustelua ja asioiden esille nostamista, eikä niin justin, että tavallaan se enemmistön mielipide on jyrää niin vahvasti, että ei tule tavallaan edes kuuluviin, että on myös toista mieltä olevia. Ja se koskee mun mielestä kaikkia näitä asioita, varsinkin näitä erittäin tärkeitä asioita. Ja on ihan selvää, että jokainen meistä haluaa aina, tai siis haluaa ensisijaisesti vain rauhaa, ja siihen me tähdätään. Ja Eeva aivan loistavasti tuossa päätti tuon puheenvuoronsa juuri, että tietysti se, että kun me mietitään historiaa ja muuta, niin siinä ajassa elävien ihmisten on ehkä vaikea tietää, miten se rauhan ja oman kansan turvallisuuden ja myös Euroopan tulevaisuuden ja turvallisuuden parhaiten, tai tietysti koko maailman rauhan turvataan. Että se on vaikea siinä ajassa, että se on ehkä helpompi katsoa taaksepäin ja miettiä, että mitä poliitikot tai jotkut muut teki väärin. Sitä me emme voi tietää, että oletteko te oikeassa tai hallitus oikeassa tai kuka tässä nyt oikeassa, mutta minusta se oli loistavaa, että meidän edustajat, jotka nyt on Sara Möypiädöä aivan tämän asian päällä, niin kuvasivat sitä hyvin laajasti ja hyvin, miten nyt pystyivät. Ja esimerkiksi KD:llä ei ole varsinaista jäsentä näissä valiokunnissa, mutta kyllä varaedustajat, jotka pääsevät sitten sinne tuonne maan alle kuulemaan, että sinänsä tieto kulkee. Mutta niin kuin tässä kuvattiin, niin paljon on sellaista luokiteltua tietoa myös, mikä vaikeuttaa tätä yhteistä keskustelua. Mutta hei, kiitoksia teille. Tavoite on ehdottomasti yhteinen ja moniääninen keskustelu on erittäin tärkeää. Kiitos. Kiitos. Tulitte paikalle. Tässä on vielä 6 minuuttia. Niin, jos on muutama minuutti, niin... Mutta ainakin annetaan nämä niille, Joo. Mä kysyisin teiltä, että oletteko tämän ulkoministeri Valtosen doktriinin kannalla? Hän esitti Helsingin Sanomissa hiljattain muutama päivä sitten Suomen uuden ulkopoliittisen doktriinin, jonka mukaan
Venäjän ei vaikuta mikään se, mitä täällä tapahtuu. Vaikka tänne pannaan USA:n turkkohtattuna lähde Puolan Niemmaan ydinsukellusvene turkkohtaa, se ei mitään vaikuttaa. Valtanen selitti, että Venäjä tekee joka tapauksessa, mitä se tekee, ei mikään vaikuttaa. Oletteko tämän ikään kuin Venäjä älyttömänä luonnonvoimana doktriinin kannalla, joka näyttää olevan Viron ja ulkopoliittinen doktriini nyt? Siis aikaisemmin puhuttiin jännityksestä ja suurvaltojen jännityksestä ja jännityksen lientämisestä, mutta nyt ei tarvitse, koska mikään, mitä tapahtuu Suomessa, ei vaikuta Venäjään. Oletteko te samaa mieltä Valtosen kanssa? No jo äsken oltiin kuulemassa ministeriä tuolla toisessa talossa ja mä en ole tätä juttua lukenut, niin voi ottaa kantaa suoraan. Mä en ole tietoinen, että olisi uusi doktriini, mutta vakuuksista ei. Sanotaan näin päin. Minusta Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikka on muuttunut erittäin paljon. Siis, ja se nyt on varmaan se ei ole kiistanalainen asia, vaan se on fakta. Että sen jälkeen tämän Venäjän suurhyökkäyksen jälkeen Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikka on muuttunut. En ole tietoinen tällaisesta doktriinista, mutta on selvää, että nyt tässä akuutistilanteessa, lyhyellä aikavälillä, niin juuri mitään, mitä Suomi tekee, niin vaikuta siihen, mitä Venäjä juuri nyt tekee, koska Venäjä on siellä Ukrainassa. Ja tämä oli jo ennen NATOon liittymistä, niin meille kyllä siellä maan alla kerrottiin, että meillä ei ole akuuttia turvallisuusuhkaa, koska Venäjä on niin kiinni siinä Ukrainassa, että ei heillä ole edes resursseja, vaikka nyt olisi joku kummallinen poliittinen halu hyökätä Suomeen, mikä ei myöskään ollut nähtävissä. Mutta sitten pitkällä tähtäimellä, varsinkin sen jälkeen kun Ruotsi haki NATO-jäsenyyttä, niin on nähtävissä, että kun Ukrainan sota toivottavasti loppuu mahdollisimman nopeasti, niin pitkällä tähtäimellä tietysti sillä, että minkälaisia tukikohtia, minkälaista materiaalia, onko meillä esimerkiksi ydinaseita, totta kai sillä on merkitystä. Ja totta kai Suomessa iltapäivälehdet jatkuvasti kirjoittaa, että nyt Venäjä reagoi johonkin. Totta kai Venäjä reagoi. Jokainen maa reagoi turvallisuuspoliittiseen ympäristöön sen lähialueella. Mutta lukematta nyt tätä artikkelia, niin ehkä Valtonen on siinä oikeassa, että lyhyellä tähtäimellä Venäjä ei usko, että NATO on mikään uhka, että Suomi on mikään uhka. Jos Venäjä näin uskoisi, niin se ei olisi siirtänyt kaikkia joukkoja Suomen rajoilta Ukrainaan. Eli te puhuitte tosi hienosti siitä, miten hyvää työtä te teette siellä, että te valmistelette tarkasti niitä sopimuksia. Kansalaisten kannalta on tosi ikävä, että tämä menee näin kauhealla vauhdilla, että mitään keskustelua ei oikein ole päässyt syntymään. Mutta siinä hallituksen esityksessä oli se, että Ruotsi tekisi niin, että se antaa vain vuodeksi kerrallaan USAlle oikeuden tuoda joukkoja Suomeen. Niin minä toivon, että myös Suomen sopimukseen saadaan sellainen. Sitä kannattaa miettiä, että onko se tarkoituksenmukaista. No te osaatte varmaan päättää sen, mutta että se ei hirveästi eroa, mutta että mä en oikein näe sitä etua tuollaisessa, koska kuitenkin idea on, että se olisi niin kuin, että olisi tällainen pysyvä kyky. Mutta että mä ajattelen tähän kysymykseen, mun mielestä Niinistö sanoi hyvin, että kaikki meidän toimet on ihan puolustuksellisia. Tietysti me mietitään, että me ei haluta myöskään aiheuttaa mitään lisäjännitteitä, mutta on välttämättä myös tehdä uskottavaa, että se puolustus on niin vahva tai uskottava, että siihen ei kannata lähteä. Sehän on se tavoite. Ja sitten se, miten se tehdään, niin siitä varmaan voi olla eri näkemyksiä. Ja mä ajattelin, että se keskustelu ehkä silloin, kun sitä valmisteltiin sopimuksia, niin silloinhan ne oli niinku salaisia, kun ne neuvottelut. Nythän se on niinku, sopimus on täällä ja nythän sitä voi keskustella ihan avoimesti, että eihän se enää ole se sopimus sellaisenaan. Yksi kommentti on kanssa pitkään välillä kysymystä. Horisontti on Euro-Aasia, ei Eurooppa. Kysymys on siitä, miten Yhdysvallat merivaltana tekee Euro-Aasia-politiikkaa, jonka perusidea on niin kuin padota niiden suurvaltojen vaikutusmahdollisuuksia sekä merinä että rantavaltioissa. Ja nyt Suomi antaa luvan Yhdysvalloille tulla meidän maalle ja meidän maalta käsin toteuttaa Yhdysvaltain tätä intressiä, sen pitkäaikaista Euro-Aasiaan kohdistuvaa patoamispolitiikkaa. Tämä on minusta se ydin, ja me olemme sen valitettavasti ilman suurempia keskusteluja hyväksyneet. Ja se on vielä epätasapainossa siinä mielessä, että ulkopuolisen realismin kannalta ajatellaan sillä, että jokainen suurvalta itse päättää, mikä on intressi, mikä on uhka, mikä on eksistentiaalinen uhka. Nyt Yhdysvallat ja Eurooppa ei anna Venäjälle eikä Kiinalle tätä samaa oikeutta, jota he itse käyttävät.
Ja Ehkä tässä tulee sellainen epätasapainoinen tilanne, ja sitten se johtaa siihen tilanteeseen, missä Oulussa on menee provokaatioon. Ei halua sanoa historian. Kiina on uusi vihollinen. Aina pitää olla vihollinen, että saadaan sotateollisuus pyörimään ja rahaa. Mutta siis eikö huoli Euroopassa on kuitenkin enemmän se, että Eurooppahan nyt valmistautuu enemmän huolehtimaan itsestään. Sehän on ehkä enemmän se, mistä keskustellaan. Mun pitää varmaan lähteä. Meillä on näitä kansioita. Kiitoksia. Kiitoksia oikein paljon pienten ryhmään. Kristillisdemokraattia. Mulla on Mulla lukee kristillisdemokraattia. Joo, kiitos. Mä olen menossa semmoiseen vaaliin, se on mun hallituspuolueet, että epäsanosta, mutta aloitetaan persujen. Sitten tässä on No mä aloitetaan se, että teitä tosiaan. Tämä on keskustajaviikko. No keskustellaan. Vaiheessa siinä, että antakaa muille makseille, ne toimitaan. Ja antakaa kokoomuksen ja... Tää on Vorkaselle. Ei ole mitään Kaasen tilanne. ja siinä on te, oliko Mulla on toinen puolue, joka esimerkiksi kokoomuksen?